Basic, raikas hengitys. Okei, ennen kuin sä edes mietit pussailua, niin ota myntton. Ole itse varma. Mimmien tehtävä ei ole tehdä aloitetta, joten ota tilanne haltuun. Pussailu ekoilla treffeillä, uhka vai mahdollisuus? Kyllä mä sanoisin tähän vaan, että pussailkaa. Ja tehkää sitä paljon. Romanttinen paikka, yhtä kuin parempi flaksi. Kyllä mä oon sitä mieltä, että tytöt tykkää, että niiden eteen näkee vaivaa. Joten go for it. Ja hei, muistakaa kundit, ettei sitä koko naamaa tarvitse syödä, joten ottakaa iisisti sen pussailun kanssa. Ja muistakaa olla aina valmiita, koska ikinä ei tiedä, koska tulee hyvä mahdollisuus pussailla.